Päivää taas ja tervetuloa kaksitahtilaitokselle seuraamaan mitä voi pahimmillaan tapahtua, kun pojalle ostetaan mopoja, hitsivehkeet ja tulitikkuja. Ja viime jaksossa kokeiltiin tuo ensimmäinen uusi sylinteri ja se ei heti tuottanut toivottua tulosta, mutta siinä oli jotakin merkkejä, että sillä saattaisi olla tehua. Ja tässä jaksossa selvitetään, että saisiko ne jollain muutoksilla ne tehot esiin. No niin, eli nyt Mannerheimin väännöt pitäisi saada siirrettyä ylemmille kierroksille. Niin siihen on erittäin yksinkertainen ratkaisu. Eli laitetaan vaan lyhyempi pakoputki. Ja tässä mulla on nyt tää toinen putki, minkä mä tekin vuosi sitten. Ja tämähän oli sen kurikkalaisen viilaajan Kusiferin kopioputki. Sillä oli se pidalotin pytty. Ja tämän mallisella putkella sillä oli 17 heppaa, tai melkein 17 heppaa tehua. Ja silloin kun mä kokeilin tätä viimeksi siinä vanhassa pytyssä, niin tämä oli huonompi. Eli tästä tää oli muuten toimi ihan samalla lailla, mutta tästä jäi yläkerroksilta puuttumaan joku 1,5 heppaa tehua. Ja tämä on joku 4 senttiä lyhyempi kuin tuo nykyinen putki. Eli tämän pitäisi kiertää pitemmälle, mutta jostain syystä siinä vanhassa pytyssä se ei sitä tehnyt. Ja se johtuu luultavasti siitä, että uusimpien nykytietojen mukaan tämä on ihan liian paksu. Eli tämä on 105 milliä paksu. Ja nyt mä oon saanut semmoisen salatiedon, en kerro mistä, mutta hyvinkin kokeneilta 50-kuutioisen virittäjiltä, että 50 se kärsii olla maksimissaan joku 93 milliä. Ja mä luulen, että se johtuu siitä, että silloin kun tää on liian paksu, niin se sylinteristä tuleva pakopulssi, niin se laajenee tässä liikaa. Eli se tuhulaa liikaa sitä pulssienergiaa tässä. Ja sitten kun sen pitäisi täällä heijastaa se vastapulssi takaisin, niin se ei enää riitä. Se ei saa tehtyä niin kovaa vastapulssia enää takaisin sinne pyttyyn. Ja mä oon aika varma nyt, että tuossa USA-sylinterissä on kovempi se pakopulssi. Tämä oli varmaan siksi laskempi sillä vanhalla pytyllä, kun se ei ollut tarpeeksi kovaa. Mutta tosiaan tämä on niin paksu, että ei se toimi välttämättä tuossa USAkaan kovin hyvin. Mutta mä ainakin luulisin, että se toimii paremmin. Ja tämä nyt ei mene tuohon uuteen sylinteriin, kun tuossa on liian pieni tämä holoki. Mun pitää vaihtaa tähän tää alakupä. Eli seuraavaksi vaihdetaan se ja sitten kokeillaan tätä putkia. No niin, nyt mä sorvasin tämmösen uuden holoki ja täppäsin sen kiinni tuohon. Nyt mä kokeilen kovaa juottaa sen kiinni. Mä tykkään tuosta kovaa juottamisesta, kun siinä ei ole muuta kuin pitää vaan saada se kuumaksi, niin sitten ei tarvitse koskia sillä tikulla tuohon, niin se valahtaa siihen niin koko kaikkialle se juote. Ja nyt mä oon saanut sellaiselta Retco-nimiseltä hitsaustarvikeliikkeeltä sponsorillahaaksi aika kattavan paketin kaikkia hitsitarvikkeita. Ja mä sain muun muassa tämmösiä hopea kovaa juotetikkuja. Ja mä näitä jo kerran kokeilin ja tuntuisi kyllä melko ihme keksinnöltä. Tällä saa melkein mitään vaan juotettua mihin vaan, paitsi alumiinia. Ja sitten mä sain tämmösiä hitsaria suikkalakkeja. Laitetaan tämä päähän, niin ei palaa päänahka. Kiitoksia vaan Retkolle. Ja sitten mä oon tehnyt tällaisesta keraamisesta villasta tämmösen kammion, missä voi juottaa kaikkia pikkuosia. Tää keraamivilla eristää lämpöä niin hyvin, että tää säästää ihan älyttömästi kaasua. Mulla on kyllä semmonen happikaasujuotossetti, mutta mä kokeilen huviksi, että pystyykö tällä pikkutuholla jopa juottaan tuo. No joo, aika rumaa sauma. En tiedä millä sais pestyä pois tuo juoksutte. Sehän se tekee rumaan tuosta. Mutta nyt sen pitäisi olla tiivis. Ja sitten hitsasin mikillä tuo jousikiinnikke.
No nyt saadaan uusi putki kiinni. No niin, nyt olisi uusi putki paikalla. Nyt jos tämä toimii, niin nyt pitäisi alkaa kyllä hevosvoimat paukkumaan. Mutta kyllähän mä jo arvaan, että se ei toimi niin kuin mä luulin. Sehän on nähty niin monta kertaa. Nyt teoreettinen ennustus on, että kun tää on jonkun 4 senttiä lyhempi, niin tehoalueen pitäisi nousta noin 1000 kierrosta tai 1500. Ja sitten jos se tekee se samaa väännön, niin tehojen pitäisi nousta vähintään 1 hepalla. Eli edellisellä putkella oli se 13,1. Jos mä teen toiveikkaan arvauksen, niin kyllä mä veikkaan, että tällä pitäisi lähteä niinku 14,5 vähintään. Mutta tehdäänpä sitten taas myös pessimistinen veikkaus, että se on 13,4. No, katsotaan mitä tapahtuu. Ainahan näistä oppii. Sitä mukaan kun kokeilee, niin aina oppii jotakin, että mikä ei vaikuta. No niin, elikkäs. Niinhän siinä taas vaan kävi, että alkoi vuotaa vettä. Ja sitten, niin uskomatonta kuin se onkin, niin taas sama keissi, että ei ole eroa. Tai käytännössä ei ole mitään merkittävää eroa. Tää violetti on se vanha putki. Vaikka on 4 senttiä lyhyempi putki, niin ekalla vetäisyllä ei paljon mitään eroa. No sitten toisella vetäisyllä sillä tuli jo jotakin. Tässä tuo tehopenkki pätkäsi, niin se teki tuo. Ja tässä on kyllä siirtynyt nyt tää huipputeho. Mutta ei se tuosta näkee, että se on notkahtanut jo alaspäin tuossa. Ei se olisi tehnyt mitään kummosta. Se olisi ollut ihan sama, mutta se on vaan siirtynyt isommille kierroksille. Eli kyllä siinä sentään kuitenkin jotakin tapahtui. Tai tämä pitikin tapahtua, että se siirtyy tuo piikki. Mutta mitään tehoennätystä se ei olisi tehnyt, kun siinä on jo matalempi vääntö. Eli kyllä se osui siitä tämä putki. Se on sama homma kuin sillä vanhallakin pytyllä, että se ei tee merkittävää eroa. Tai on jopa pikkusen huonompi. Mutta nyt kun mä mainitsin, että tää on liian paksu tää putki, niin periaatteessa se ei ole ihmekään, että se ei toimi toivotulla tavalla. Sitä en tiedä, että miksi se siinä kaverin pidaltiissa toimii ihan kohtuu hyvin. Mutta nyt mulla onkin sitten sotasuunnitelma. Nyt mä katkaisen tämän putken tästä ja laitan siihen ohuemman keskiosa. Sitten pitäisi kyllä alkaa tapahtua. Jos mä laitan siihen saman paksuisen keskiosan kuin tässä, niin kyllähän sen täytyy toimia vähintään samalla tavalla. No on tässä tietenkin muita eroja. Tässä on jonkun verran jyrkemmät nämä kartiot. Mutta sitten tässä ei voi olla enää mitään kysymysmerkkiä. Jos sittenkään ei tapahdu mitään isoa muutosta siihen tehoalueeseen, niin kyllä mä alan harkitteen uudelleen tätä harrastusta. Joo, ja nyt kun siinä on se vesivuoto, niin se ei vaan kestä tää alatiiviste. Se tekee vissiin ihan uskomattoman kovan paineen se vesipumppu tappikierroksilla. Tai ei se tuossa ollut edes tappikierroksilla. Ja aikaisemmin mulla on ollut itse tehty alatiiviste, mihin mä en ole tehnyt sitä reikää. Ja nämä ei ole mennyt rikki. Nyt mä vaan halusin säästää vaivaa ja käyttää näitä valaamita tiivisteitä, mikä säästikin ihan huomattavasti aikaa. Mutta eipä se tietenkään voi toimia. Nyt tämän tiivisteen paksuus on vähän alle 0,5 milliä. Ja sitten tämmönen on 0,3 milliä. Niin mä joudun laittaa näitä 2. No se on niinku melkein 0,7. Kyllä se vähän tuosta sitten puristuu. Ja tällä siinä nousee pikkusen ajoitukset ja se skuisivälyys kasvaa. Mutta ei se 0,2 milliä ei pitäisi kyllä vaikuttaa kovin paljon. Oikeastaan ne aukot olikin vähän silleen, että ne oli liian alhaalla. Eli tämä pitäisi olla vaan hyvä. Kunhan se nyt vaan kestää. Se ei pitäisi pystyä minusta repiämään, kun jos tässä ei ole sitä reikää, niin se vesi vaan puskee tästä
ja se ei pääse sieltä reunalta puskemaan ulos. Ja hakkamera ei vissiin kuvannut, mutta nyt leikkasin palloiksi tämän. Ja näin se käy. Persetuntumalla muokattu putki on takkuun varmasti parempi kuin 100 tuntia Engemod 2 teillä simuloitu. No niin, ja nyt pitäisi tehdä ohuempi tää keskiosa. Ja nyt mä aivan kiusallaan teen tämän mahdollisimman pienellä vaivalla. Mulla on tässä tämmöstä harvian kiukaan piippua, tai en tiedä minkä merkkistä. Ja tämä on noin sentin liian iso halakas, mutta pitää pyörittää sitä vähän pienemmäksi. Tästä vaan samaan pituinen pätkä poikki. No niin, siinä olisi vuosikymmenen rumiin putki. Ei oikein onnistunut tuo hitsaus 0,5 millin rosteripeltiä ja hiilidioksidikaasun, mutta saumat ei takkuun varmasti vaikuta tehoon. No niin, nyt mä tiedän, että jotakin tapahtuu. Nyt on tapahduttavaa jotakin. No niin, ja arvatkaapa oliko pettymys. Kyllähän se oli, eli se vaan huononi. Ja tehoalue on edelleen ihan saman näköinen. Luulis, että kun noin rajusti muuttaa tätä, että tuohon vaan lätkäsee. Nythän tämä pitäisi olla aika huono, kun no sehän onkin huono. Mutta tämä profiili on nyt aika paljon muuttunut. Niin luulis, että tällä tehoalueen muodolle tapahtuisi jotakin erikoista, että se muuttuisi vaikka vielä terävämmäksi tai sitten laakiammaksi. Mutta ei, se vaan kylmästi huononee joka kohdasta. Kyllä on se vaikeaa, ei voi muuta sanoa. Pahasti näyttää siltä, että Mannerheimistä ei ainakaan näillä putkimuutoksilla, niin ei kyllä saada vielä mitään ennätystä ulos. Ja tässä oli sitten sillä vanhalla putkella. Eli mitä enemmän muuttaa, niin sen huonommaksi se menee. No niin, Mannerheimista ei ole toistaiseksi saatu vielä ennätystä ulos. Ja se vaatisi nyt ainakin lyhyemmän putkeen. Ei mitään tuollaista muokattua, vaan alusta asti uue. Että saisi nostettua sen vääntöpiikin isommille kierroksille. Ja nyt mä oon vähän sitä mieltä, että tämän sylinterin pitäisi vähintäänkin pystyä samaan kuin tuolla vanhallakin putkella. Eli sen pitäisi pystyä kiertämään sinne johonkin 14 tonnia asti. Ja nyt mä oon ehkä hoksannut, että mikä tässä on. Eli nyt nuo lisäpakoaukot on melkein samalla korkeudella kuin tuo pääpako. Niin mä tajusin, että siinä ensimmäisessäkin pytyssä oli ihan sama homma silloin aluksi, että kun ne oli melkein samalla korkeudella, niin se ei kiertänyt. Se otti semmoisen tosi kapian piikin, mutta se ei siitä sitten enää kiertänyt. Ja sitten kun mä korotin niitä pakoaukkoja sillä, että mä korotin tuota pääaukkua 2 milliä ja sitten noita sivuaukkoja milli, sillä että siihen tuli joku 10 astetta erua niille aukeamisajoille, niin sitten se muuttui aivan täysin, silloin se rupesi kiertämään. Eli mä teen sen samaa viilauksen nyt tähän ja toivotaan, että se auttaa. No niin, salaviilaus olisi nyt tehty. Nyt asennetta ja kokeilla. Kumminkin menee vaan huonommaksi. Niin se on muuten ihan varma. Se menee vaan huonommaksi.
Ja tässä on viilauksen lopputulos. Eli vaikuttaa. Tehoalue on noussut jonkun 700 kierrosta, mutta se on edelleen kapea. Eli toivottua vaikutusta ei tapahtunut, että se olisi jotenkin leviittynyt ylöspäin. Ja sitten vääntö on laskenut. Eli teho pysyy samana. Kuinka ironista voi olla, että se on lähes pilkulleen sama tuo huipputeho. Mutta sentään siinä on aika selvä vaikutus. Ja sitten kun siitä irtosi se äänenvaimen, niin sillä tuli tämmönen. Mutta tuo ero taitaa olla vaan siinä, kun se putki oli mennyt niin kuumaksi. Se ei näytä vaikuttavan tuohon vääntöön mitenkään se äänenvaimen. Eli se ei annakaan kurista. Ja sitten jos vertaa vanhaan pyttyyn, niin se voittaa edelleen aika lailla 10-0. Eli huipputeho on sama, mutta aluetta on paljon enemmän tuossa alussa. Ja sitten mä päätin alkaa tekemään vielä uuden putken. Ja tässä on ne vanhan putken suunnitteluarvot. Eli huipputehon kierrosluku on 14 000, mutta todellisuudessa se on varmaan joku alle 13. Mä oon päätellyt, että siinä vanhassa pytyssä on joku juttu, että se ei satu siihen, vaan siinä se nousee loppua kohti se vääntö. Ja siinä on jostain muusta syystä se piikki tuossa 14 000. Tai olisiko se 13 800 siinä vanhassa pytyssä. Mutta tuolla Mannerheimin pytyillä se on se vähän alle 13 000. Ja tässä putkessa on tää viritetty pituus tuo melkein 700 milliä. Ja sitten on uusi putki. Siinä on 14 300 ja aukiolo on isompi. Ja sitten tässä mä oon myös alentanut tätä suunniteltua tehua, niin tämä muuttaa tätä aallonnopeutta. Koska se ei ole oikein tää aallonnopeus tässä Blare Exhaustin alkuperäisessä kaavassa. Mutta mä laskin sen aallonnopeuden noista vanhoista tuloksista ja sitten säätin tätä tehua sillä, että se tulee enemmän oikein tää aallonnopeus. Eli vaikka tässä on vain 300 eroa siihen vanhaan putkeen, niin tämän pitäisi kiertää oikeasti paljon enemmän. Ja sitten tää on muutaman millin paksumpi kuin se vanha putki. Ja tässä on viritetty pituus 662. No niin, ja nyt olisi tämäkin putki testattu. Ja onko vaikutusta? Ja kyllähän se nyt kävi niin, että nyt on vaikutusta, mutta tarina on edelleen vähän surullinen. Eli nyt on alle 12 heppaa. Ja kun mä siinä pittiin kaasua pohjoiseen ja sitten katsoin sitä hevosvoimanäyttöä, niin kun mä tajusin, että se jäi siihen 12 heppaa, mä oottelin, että nyt se rykäisee, nyt lähtee ja ei.
Kyllä ilme suli siinä. Kyllä tippuu leuka syvälle rinta. En tiedä, on tämä kyllä. En suosittele tätä harrastusta. Tai sitten vaan kannattaisi ostaa kaupasta se Pidalutin pytty. Mutta kun minä nyt haluan tehdä sen pytyy itse, niin täytyy kärsiä. Ja verrataanpa sitten edellisellä toisella putkella. Eli melkein samaa, mutta menettänyt huipputehoa. Menettänyt yli hepaa huipputehoa. Mutta sitten mä kokeilin laittaa sytytystä myöhäisemmälle. Ja tällä kertaa sillä on iso vaikutus. Sitten kun se ajoi kuumaksi sen putken, niin sitten se rupesi venymään isommille kierroksille. Ja tämä siinä pitikin tapahtua, kun tuo putki on lyhyempi. Mä laitoin ensin jonkun 7 astetta myöhäisemmälle ja sitten vielä 10 astetta. Ja sillä tuli sitten tuo. Harmi kyllä vääntö ei nouse. Huipputeho on edelleen alhaalla, mutta nyt se sentään vinkuu. Eli nyt on paras teho 13 800 kierrosta. Eli uusi putki vaikuttaa, mutta vähemmän huippuja. Kyllä se on nyt käytännössä tehokkaampi, kun tämä alue on selvästi laajempi. Mutta ei tämä silti ei ole kyllä minkäänlainen juhulan paikka. Kun tämä väännö olisi pitänyt pysyä yhtä hyvänä, se olisi pitänyt tästä jatkua tänne näin. Kyllä nyt ihmiset, kyllä nyt tarvitaan voimia. On tämä on aivan kauhia. Puoli päivää hitsaat putkia. Toivot, että josko se nyt, niin ei. Ja nyt jos vertaa siihen vanhaan sylinteriin, jos tekee vähän tämmöisen reilumman vertailu, että saa se vanha sylinteri kuumaksi huotettuna, silloinhan se aina menetti vähän tehua. Nyt on tämä uusi sylinteri jo siinä mielessä parempi, että se näyttää, että tämä ei menetä tehua niin paljon kuin se kuumenee. Niin kyllä se tämä vanha pytty edelleen voittaa ihan selvästi. Aika käsittämätöntä, miten siinä voi olla näin paljon parempi tässä keskellä. Tai osaksi se on sen takia, kun tässä on myös se pitempi putki, mutta sitten taas se vanha pytty pystyy sillä pitemmälläkin putkella kiertämään melkein yhtä paljon kuin tämä nyt. No niin, ja sitten on seuraava operaatio. Eli nyt tässä Mannerheimin AK:ssa oli se vika, että nuo A-aakot on liian matalalla. Näissä muissa se ajoitus on 130, niin kuin pitääkin olla, mutta näissä A-aakkoissa se oli joku 123. Ja nyt mun on taas pakko mainita tässä mahdollinen servausyritys, että nyt muutama kaveri, niin ne heitti aika vahvan veikkauksen, että tämä todennäköisesti vaikuttaa. Ja se perustuu siihen, että kun nyt mulla on auki ja nämä taka-aukot aikaisemmin, niin silloin se huuhtelumuodostelma lähtee ehkä menemään tuonne pakoaukkoon liian aikaisin, mikä käykin ihan hyvin järkeä. Kyllä mä oikeastaan itsekin uskon, mutta mä silti epäilen sitä, koska mä oon aiemminkin tehnyt pieniä huuhtelumuutoksia ja ei ne ole mitään vaikuttanut. Nyt se, minkä mä aion viilata, niin se on millimetreissä niin 0,7 milliä. Mä viilaan 0,7 milliä ylemmäksi näitä A-aukkoja. Ja se on niin säälittävän vähän, että tämä mun moottori todennäköisesti vaan nauraa. Se ei kyllä semmonen vaikuta yhtään mitään, luultavasti. Mutta kokeillaan ja katsotaan, että pystynkö servaamaan kaverit. Eli Mannerheimilla on nyt ensimmäinen hammaslääkärikäynti. Laitan vain silmät kiinni. Tämä ei satu. No niin, nyt olisi Mannerheimin hammashoito tehty. Nyt tuo A-aukko auki ja ensimmäisenä. Toivon kyllä hartaasti, että vaikuttaa. No niin, nyt tuossa on kasattu ja mittasin ne ajoitukset. Ja pieleenhän se meni totta kai. Mä viilasin liikaa niitä. Eli niitä piti nostaa 7 astetta, mutta
Ne meni oikeastaan joku 11-12 astetta jopa ylös. Sitten mä myös huomasin, että kun mä olin tehnyt tänne 2 kappaletta itse noita alatiivisteitä, että saa sen vesivuodon korjattua. Kun mulla ei ollut sopivan paksusta tiivistepaperia, niin mun piti tehdä 2. Niin nyt se on noussut 0,2 milliä tää sylinteri, niin nyt ne kaikki ajoitukset on pikkusen korkeammalla. Nyt siinä on se A-ajoitus 137 ja B ja C 132 ja pakoakko on peräti 204. Eli se ei ole nyt kyllä mitenkään paras mahdollinen. Pitää ottaa se toinen alatiiviste pois, niin silloin saa ainakin vähän paremmaksi sinne. Nyt voisi jo melkein sanoa, että tämä on ehkä jopa jo pilalle viilattu, mutta katsotaan nyt kumminkin, että mitä vaikuttaa se A-akkojen viilaus. Tämäkin on oikeastaan todella jännä koe, mitä en ole aikaisemmin kokeillut, että se selvästi muuttaa sitä niiden huuhteluakkojen aukeamisjärjestystä. Monet tietomiehet sanoo, että sillä on iso vaikutus. No tällä kertaa en sano sitä, että ei vaikuta, mutta jotenkin mä vähän veikkaan, että jos se vaikuttaakin, niin se on yllättävän pieni. No niin, ja mitenkäs kävi tällä kertaa? Elikkä nyt siis korotin niitä A-huhteluita. Elikkä tietyssä mielessä siinä oli aluksi ihan väärin se systeemi, että ne taka-aakot aukas ensin. Mutta nyt se on täysin päinvastoin, eli ne etuaakot aukeaa paljon ennemmin. Ja luulisi kyllä, että vaikuttaa aika paljon. Se ei varmasti tee kovin paljon tehoa, jos ne taka-aakot aukeaa ensin ja sitten jos se puhaltaa ne kaasut sinne pakoaakkoon. Ja tuossa on nyt edellinen veto. Ja sitten uusi. Joo, no tällä kertaa voi sanoa, että vaikutti. Se on pikkusen parempi. Mutta huipputehossa ei ole. Ei ole mitään massiivista eroa. 0,1. Joo, no aivan susimuokkaus ei ollut se. Mutta ei kyllä pääse vieläkään riemuhuutoja. Mutta sitten tuosta vejosta seuraavalla, niin sitten tapahtuikin jo taas sitä perinteistä moottorimiehen jokapäiväistä elämää. Eli se alkoi sirisemään. Huomasin, että tehot laski. Sitten pyssäytin ja kokeilin polkimesta. Lopo. Ei oo puristuksia. Eli Mannerheimin tarina oli äänekäs, mutta lyhyt. Todennäköisesti meni se Mannerrengas. Sittenkin meni, kun se on niin kapea se yksi väli siltä siinä. Mutta onneksi minulla on lisää sylintereitä. No niin, ja katsotaanpa sitten, että kuinka huonosti Mannerheimille on käynyt. Iso kokkare tuossa. Mutta ei näytä olevan mitään syvää naarmua tuolla sylinterissä. Kävikö meillä tuuri? Johos. Pakoaukko oli liian raju. Aika yllättävää. Se ei siis ollutkaan se tuo takahuhtelu seinän takia. Se ei minusta pitäisi olla liian leviä sen pakoaukko. No niin, eli nyt mä oon tässä vähän tutkinut. Ja tilanne on nyt se, että Mannerheim ei ole tuhoutunut. Tuota jälkiä ei tunne sormella, eikä se näkynyt mittakellollakaan. Mutta musta vähän tuntuu, että Mannerheimilla on nyt kokeiltu tarpeeksi. Mä oon aika vakuuttunut, että tällä ei tule nyt mitään läpimurtoa ilman suurempia tutkimuksia. Joten nyt on aivan sama laittaa tää ryti paikalle. Ja en ole nyt ihan varma, että minkä takia tuo Mannerrengas meni poikki. Koska mun mielestä tuo pakoakko on aika karva. Siinä on tosi karva yläreuna.
Mutta ehkä siinä oli vaan liian pienet viisteet tuossa alareunassa. Joten nyt mä tekin tähän ryttiin isommat viisteet tonne. Sen ei pitäisi olla kyllä nyt siitä kiinni. Ja sitten mä muokkasin uuden männä. Tämäkään ei mennyt kohtuilla. Tuo on tosi ärsyttävä ja tarkkuutta vaativa homma siirtää tuo katkostappi. Ja mulla katkesi sinne poraanterä sisään ja siellä on nyt se poraanteräkin. Sitten mun piti tehdä se vähän eri kohtaa se tappi. Ja tuosta tuli nyt tuon pikkusen liian matala tuo tappi. Mutta mä vähän testailin ja kyllä sen pitäisi toimia. Mutta nyt tämä meni vähän sillä, että mulla ei ole oikeasti loppu motivaatio. Mä en enää jaksanut oikein keskittyä tuohon. Jos tuo nyt hajuaa, niin se on kyllä virittäjä omaa mukaan sitten. Huomaa, että ei enää oikein maistele tämä homma. Eli seuraavaksi asennetaan rytiin ja toivotaan parasta. Sitten lähtee ryti. Sitten mä sisään ajoin sitä vähän huolellisemmin mitä yleensä. Ja mittasin, että milloin se on tarpeeksi lämmennyt. Ja sitten mä huomasin, että se kuumenee yllättävän paljon. Mutta en ollut sitten varma, että oliko se kuitenkaan liikaa. No niin. Se mitä äsken näette, niin se ei ollut kiinni leikkaaminen, vaan se oli sisäänajon kuuluva männän karkaisu. Elikkä siellä on taas mäntä leikannut kiinni ympäriinsä. Mutta se on täysin normaalia. Tuo on nyt kolmas mäntä, mikä on heti leikannut kiinni, kun on kokeilu. Kyllä tämä vaatii sitket. No niin, eli tällaiset sota-arvet tuli tällä kertaa. Tämä on kyllä jo jonkinlainen ennätys. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nämä on kyllä jo hienot. Ja tällä kertaa leipomisen syynä ei ole liian iso mäntä, vaan yksinkertaisesti liian pieni sylinteri. Eli tässä on vaan noin 5,5–6 välystä. Ja mä tekin tämä itse. Silloin kun mä hoonasin nämä, niin mä en saanut tätä Mannerheimia hoonattua niin tarkasti. Tähän tuli joku 7–8 välystä. Ja sitten tämän rytiin mä hoonasin tarkemmin ja sitten mä ajattelin kokeilla tähän sitä 600. Kun mä olin aikaisemmin kokeillut sitä ja se kyllä leipoi kiinni, mutta mä luulin, että se johtui siitä, että se vaan oli laihalla tai jotakin muuta. Mutta nyt enpähän tietää, että se 600 on liian vähän. Tai sitten se on taas se sisäänajon puute. Vaikea sanoa. Mutta tämähän ei meinaa mitään. Nyt vaan pikkusen hounataan isommaksi ja vähän se hiotaan tätä mäntää. Nyt tämä on päässyt näiden arpimäntien kerhoon. Sille annetaan nahkaliivit nyt. No niin, nyt on taas nysvätty ja ryti on taas iskussa. Niin kuin ei olisi mitään tapahtunutkaan. Ja männästä on silotettu pahimmat röpöt. Ja nyt siellä on 800 välystä. Ei pitäisi leikata kiinni. Ja sitten mulla oli ihan kauheita ongelmia tuon männän tapin katkoskohan kanssa. Mä olin aikaisemmin laittanut siihen tommosen putkisokaa, mutta se meni vähän pieleen ja se oli liian matala.
Ja se oli kyllä siinä ja siinä, että uskallisiko sillä kokeilla. Mä kerran kokeilin sillä, mutta nyt mä sitten päätin, että pakko tehdä se paremmin, ettei se vaan petää. Ja sitten mä koitin jyrsiä sen vanhan tapin pois. 1 timanttiterä meni poikki, sitten 2 normaalia jyrsintappia. Semmoinen 1,5 milliä paksu jyrsintappi, kovametallinen, niin se ei tarvitse hönkästä, niin se menee poikki. Ja sitten mulla oli myös aiemmin katkennut tuonne 1 poraanterä. Eli tuolla on nyt 1 poraanterä ja sitten 1 vanha tommonen putkisokka. Niin nyt mä saan sinne uuden putkisokaa sopivasti. Tuon pitäisi ainakin kestää tuossa. No niin, ja sitten olisi taas ryti valmis uuteen testiin. Oho, petku vielä irti. Ensimmäinen testi päättyi huonosti, mutta jospa se nyt. Ja nyt minulla on vain yksi toive. Päästä minut kärsimyksestä ja anna 16 heppaa. Ja ei lähde enää käyntiin. Joku on pielessä. No niin, eli ei lähtenyt käyntiin. Ei muuta kuin purkamaan taas. Puristukset on mennyt. Nyt on joku kirous kyllä iskenyt. Mannanrengas on eheä ja minkäänlaista näkyvää vikkaa ei oo, mutta ei silti käy. No niin, nyt löytyy ehkä vika. Eli tää mannanrengas on mennyt jotenkin pilalle siinä, kun se leipoi kiinni. Jos vertaa tämmöiseen uuteen renkaaseen, niin tuo rako on niin yli millin pienempi. Eli se on joo, terve. Olipa hyvä, että nyt katkesi. Onkohan nämä parikitin männänrenkaat nyt ihan paperia? Nyt mä kokeilin, että onko tää männänrengas paperia, mutta ei se oo. Tämähän on erittäinkin lujaa tekoa. Se oli vaan saanut jonkun niin paha isku, että siihen oli tullut joku hiusmurtuma. Kylläpä oli taas tuhoa lähellä. Laitetaan uusi männänrengas ja toivotaan, että jos se sillä. Ja sitten Osrytin tulokset ja voi sanoa, että mopovirittäjien suljetulle osastolle ei kannata nytten tulla vähän aikaa. Eli tässä on ekana se veto, missä se leipoi kiinni. 10,1 heppa. Ja sitten tää, missä mä olin hoonannut sen ja laittanut uuden männärenkaan. Ja se toimi ihan hyvin. Niin 9,7. Kyllä nyt näyttää pahasti siltä, että presidentit on pettänyt odotukset aika pahasti. Epäpäteviä presidenttejä. Ja sitten jos vertaa tuohon Mannerheimiin, niin siinä on käsittämättömästi, näyttää ihan samalta tuo tehoalueen alaku. Ja sitten se tuossa alkaa laiskentumaan, kun se leipoi kiinni.
Mutta tuossa ei ollut vielä ryti lopulliset testit, koska mä huomasin, että siinä on edelleenkin joku ongelma. Eli se kävi tosi heikkoa tyhjäkäyntiä ja sitä ei välillä tahtonut saada taaskaan käyntiin. Ja sitten mä purkin se ja huomasin, että siinä männässä on jotakin omituista. Eli siinä on tommonen musta laikku tuon katkoskohan kohdalla. Ja ei ollut vaikea arvata, että mikä vika siinä on. Eli kun mä sähälläsin sen katkoskohan tapin kanssa, niin mä tekin liikaa vekkejä siihen urraan. Niin se vuotaa siitä sitä palopainetta. Sen näköjään näkee tuolla, että se menee kuumaksi sitä vuotokohdasta. Eli kyllä se on tuohon menettänyt jonkun pari heppaa varmaan. Mutta jotenkin mulla on semmonen kutina, että kun se siinä leipomisveollakin se tehoalueen alako oli ihan samalla niin kuin siinä toisessakin pytyssä, niin ei ole kyllä kovin vahva tunne tuostakaan pytystä. Elikkä tässä jaksossa presidenttisylinterien kauan odotettu unelma vaihtui painajaiseksi. Kansa ei saanut uutta johtajaa vielä. Mutta seuraavassa jaksossa tapahtuu jotakin mielenkiintoista. Ja nyt täällä on aivan ihania uutisia. Voi hyvänen aika. Nyt meillä on uusi ennätys. Ja samassa videossa on sitten tämän vuoden vauhtipäivä story. Kokeillaan, onko mikään vaikuttanut ja miten kuluu. Kiitos taas katsomisesta ja nähdään seuraavassa jaksossa.